Terve taas kaikille. Niin kuin näkyy, niin tällä kertaa jatketaan jälleen Citroen-projektia ja tällä kertaa käsitellään tällaista Citroen PX Vania. Ja sanotaan nyt heti alkuun, että tästä siis tulee varaosia tuohon GTI:hin. Ja mä ostin siis tämän aivan niinku varaosien tarpeessa. Ja mitä tästä nyt sitten mä saan varaosia, niin aivan ensimmäisenä tästä nyt pistää silmään, niin tässä on kans alkuperäisvanteet, niin toiset vanteet. Ja tämän puolen ovi on täällä aivan ehjä, eikä ole lommoja yhtään, joten senkin mä saan siitä. Ja sitten täältä sisältä löytyy alkuperäiset pölykapselit. Nääkyy ihan maalattavissa vielä. Sitten täällä on vilkkuja. Ja toisen mä tosiaan tarvin, koska se toinen on eri sävyinen, mikä oli tossa mulla alun perin. Se on mun alkuperäisosa. Ja sitten tuolla on vielä toisen puolen umpi on valmiina. Sitten vielä lisäksi otetaan avaimet mukaan. Niin mulla oli se bensa tankin luukku tuolta hajalla. Niin mä saan täältä sen ehjän sitten. Tää on aivan ehjä, täältä ei oo ruostunut hajalle, niinku mulla oli tossa GTI:ssä mennyt tämä koko kaulus ruostunut irti tästä. Niin tuonkin saa tosta sitten. Sitten täältä takakontista löytyy vähän lisää osaa. Ensimmäisenä silmään pistää tietysti flekti, jonka runko oli mulla tuolta hajonnut. Kun sinne oli joku pökännyt, niin flektin runko oli hajalla, mutta saadaan tästä nyt koko flekti saman tien sitten uusi. Siellä on kans yksi vanne ja rengas siinä päällä. Tässä on nyt näitä ensimmäisiä asioita, mitkä tietysti pistää silmään. Ja siis tässä autossahan ei ole ollenkaan moottoria kiinni. Se on mennyt edellisellä omistajalla johonkin muuhun tarkoitukseen, mutta se on ollut alun perin dieselmoottori, joten se ei hirveästi haittaakaan. Mutta täällä on kumminkin ehjä tämä konepelin lukkosysteemi, joten se myös menee tarpeeseen, kun tuossa GTI:ssä se oli aivan hajalla. Ja mistä sitä tietää sitten, jos tuohon GTI:seenkin jotain vielä jatkossa ilmenee, niin tästä voi aina käydä vähän sen osia metsästämässä. Ja tää GTI on tosiaan päässyt tänne taivasalle hetkeksi. Ja siinä nyt näkyy sitten tuohon tuloa valo. Ja tämä ei kuuluisi olla oranssitaustani, mutta mulla nyt on siis toinenkin vilkku tällä puolella alkuperäinen, joka siis on kirkas. Ja täällä on konepelin lukko hajalla. Se ei mene ollenkaan kiinni. Ja tankki. Tämä niin, tämähän ei mene ollenkaan lukkoon. Ja niin kuin näkyy, niin täältä ei ole ollenkaan näistä kaulusta jäljellä. Ja nyt kun on sitten uusi ovikin tänne puolelle, niin ei tosiaan tarvi alkaa näitä lommoja täältä oikomaan ollenkaan, että sille ovelle riittää maalaus kokonaan. Sitten on toiset vanteet. Ja tietysti ne alkuperäiset pölykapselit, niin kuin sanoin. Ja siis tällaista niinku tällä kertaa.
että nyt meillä on hyvin paljon osia jo hommattuna Citroeniin. Nyt on saatu hydraalipumppu, on saatu toiset vanteet, pölykapselit, tänne uusi umpio, uusi vilkku, uusi tankin tiiviste, uusi flekti ja vielä mitä ehkä tänne vois metsästää, niin tänne puskuriin olisi joku sumarit kiva saada, kun ne ei tosiaan ollut auton mukana, enkä tiedä mihinkä on sitten päätynyt ajan saatossa. Mutta tosiaan, tällaista jaksoa tällä kertaa ja me nähdään ensi vuoden puolella. Pistosaha.